kokeilemme nyt toista tapahtumaa. Eli kokeillaan tässä, kun tätä hahmoa klikataan. Ja valitaan lisää x-arvoon 10. Eli kun nyt klikataan, niin liikutaan x-akselissa, eli vasen oikea suuntaan. Ja joka kerta, kun klikataan, niin hahmo liikkuu 10 askelta. Katsotaan, mitä tapahtuu, kun valitaan pomppaa reunasta. Poistetaan nämä palikat ja kokeillaan tätä, eli satunnaista sijaintia.